langat tuosta sitten oli. No niin. Kakkonen kiertää ykkösen. Kolmonen kiertää kakkosen. Nelonen kiertää kolmosen. Ja kolmonen kiertää tämän ykkösen, mikä se on. Lähtölenki. Ja sitten kiristetään. Ja sitten kiristetään jotain vuorotelle ja lankojen pitäisi tulla sitten samaan suuntaan nauhan kanssa. No, mikä tässä on löysällä tuo? Tässä on niin, ettei se tuolta kiri. Siellä joku on löysemmällä. Se on tämä. Tuolta. Mistä ne nuo värilliset langat?